No niin, I'm back. Upi siellä nukkui, niin löytyi upi. Se oli nykyään upi nimellä, mutta se löytyi kuitenkin helposti. Kiitoksia vinkistä. Kuorsaus kuului, eli kattojia oli 500. Mä en jaksanut sitä kuorsausta kattoa. Nyt ei oikein viritykset pysy oikein saatana pystyssä, mutta eipä siellä ole katsojiakaan. Tataa! Miten jotenkin valotus on niin perseestä nyt kyllä? Pitäisikö mulla tuoda tuota valoa vähän lähemmäksi? Tää on saatana, kuulkaas, Ikean vittu kaulis valo, mutta tää on hienosti rikki myös. I love today, every step you take, I'm missing you. Moro! Hyvää huomenta. Kävin tuossa lääkkeellä. Ja 400 mg neurontiinia, niin nyt ollaan taas elossa. Tänään voisi vähän ottaa ehkä muutaman loippari ja kysyin siitä täydentävästä toimeentulotuesta, niin arvatkaapa paljon minä saan tälle kuule rahaa karenssin takia. Tai vittu kuukausi, kun mulla ei ole työhaku voimassa, kun mä olin katkolla. Hei Jamie Bear! Niin tosiaan vittu 50. Mä että älä viitti, että pitääkö mulla siellä 50 elää, niin kuin, että mä saan seuraavat päivärahat, eli kuukauden päästä. Joo. No vittu, ei. Mä mietin, että mä olisin lähtenyt tänään Ouluun, niin eipä lähetäkään vittu Ouluun. Arvatkaa, kako tekisikö laittaa saatana jotakin semmoista ei niin kivaa saatana koko 50 tulemaan vittu ja elää ruuatta saatana koko kuukausi. Tai en minä alennu nyt siihen, minä en tee sitä. Ei ehkä pitäisi ottaa oluttakaan, ettei sitten ala rohkenemaan ja tekemään, saamaan noita huonoja ideoita. Mutta hei, älkää myös laittako mulle superchatissa mitään rahoja, koska ne menee ilmeisesti tänne PayPalille ja mulla on vanhan sähköpostiosoitteen PayPal. Niin heille ei käy vittu se, että mä laitoin jo luottokortin numeron heille, otin henkkareista kuvan, lähetin sen heille. Niin heillä käy enää vaan vittu se, että ne joko lähettää mulle sähköpostiin viestiin, en muista sähköpostin salasanaa, sähköpostissa on vanha puhelinnumero, en voi palauttaa salasanaa, koska se menee sinne vanhaan puhelinnumeroon, mikä on heitetty roskiin se kortti. Ja mitä, siis muuta, siinä ei ollut mitään muuta, vaan tekstiviesti tai soitamme, ja se on se vanha numero käytössä. Siellä on ollut epäilyttävää toimintaa, niin se on varmaan se YouTube maksanut ne rahat sinne. Niin voi herra jumala, eikö ne tule automaattisesti sieltä PayPal-tililtä mulle? Vai pitääkö mulla ne sieltä käydä itsellä nostamassa? Mä en tiedä, mä en ole ainakaan tilinumeroa ilmoittanut mihinkään, niin älkää laittako mitään euroja. Tuhlaatte ne eurot, menee kuitenkin vaan jonnekin satana bittiavaruuteen. Toistaiseksi. Mitäs teidän aamuun? Mukavako universtaskin siellä? Miten, sanokaapa suoraan, miten mä oon nyt tässä ollut, lääkkeet alkoi vaikuttamaan puoli tuntia sitten. Mä inhoan ainoastaan näitä opiaattisilmiä, ja ne on tommoset pikkuset kiiltävät. Mä en oikeastaan tunne mitään muuta sitten kuin semmoisen rauhallisen olon ja tiedän, että mun päivä on kunnossa, mä en tarvitse muuta ja mä pärjään tällä. Että kyllä mä mieluummin olisin edelleen tuossa korvaushoidossa, jos saisin päättää, että dokaisinko joka päivä vai narkkaisinko joka päivä niin kuin kadulla, niin kyllä toi korvaushoito on. Okei, no hyvä, kiitos. Jatka on kyllä tukenut meitsin kaikkia mahdollisia oireita, huonoa itsetuntoa, huonoa minäkuvaa, mikä on ja kaikkea semmoista. Arvostan sitä. Lähetän sinulle jotakin positiivista energiaa täältä näin.
Toivottavasti tulee perille. Mä en ole kovin kehittynyt noissa samanismiutuissa. Mutta itse asiassa Kaukaksen 4/4 on aika samanistinen biisi. Tuossa yhden musatyypin kanssa höpöteltiin siitä, niin kyllä on vähän samanistinen sanoitus siinä, että en tiedä mitä ne Kaukaksen jätkät on sitten. Atsra taitaa olla yksi niistä ja sitten onks Laineen Kasperiksi ja Raipati, mutta ne on ihan eri nimillä kuin silloin. Tai siis nykyään. Eikö ennen? Joo, tosiaan. En tiedä. Vittu mä mietin, että mä olisin tänään tullut Ouluun miittaamaan teitä oululaisia. Päivänreissun. Mutta kun eipä se ole oikein mahdollista, kun 50 rahaa mä pääsisin, jos mun kaveri maksaisi mulle toiseen suuntaan ja mulla jäisi vielä 25 euroa käyttörahaa. Että me voitais vetää hänen kanssa kännit. Me kyllä aina kännätään hänen kanssa, että olisi kiva miittailla teitä oululaisia. On kaverikin, niin ei sit pelota niin paljon, että kuka tappaja sieltä tulee puukon kanssa. Jotain katkeruuksia näistä videoista saanut päässä. No ei, ette te kukaan kyllä vaikuta miltään psykopaatilta. Tai enhän mä tiedä, mikä psykopaatti, sosiopaatti tässä itse on, en tiedä todellakaan. Mutta ai helvetti, että helpotti, mulla tuli hirveä maha kipuukin, mä mietin, että mulla on joku maha juttu, kun mulla on aina siis, jos mä lääkärikirjaa avaan, niin se on saatana mahasyöpä tai joku suolistosyöpä. Pelkkä ihan tavallinen mahakipu on ollut 2 päivää, niin mä haluan nyt vielä varmistaa, eli mehiläisvahaa rastoihin, niin olihan se ihan niin kuin, että se ei ollut mikään läppä, että se on ihan oikea juttu. Joo, siis jos tappaa, niin sit tappaa kyllä karma kostaa. Jos tappaa syyttä, niin saatana tappakoot sitten. Fuck you. Niin se menee, kyllä se karma jossakin vaiheessa hänet sitten kostaa. Joo. Ei ne vielä ole tullut mullakaan. Mä oon 10 vuotta vainottanut niitä tappajia. Eikä ole mitään syytä. Aina mä koitan miettiä, että mistä saatanasta ne tappajat tulis. Että onko mä ollut niin ilkeä. Ahne, onko mä vetänyt liikaa, onko mä tarjonnut mun ystäville liikaa. Ei tommosia kukaan muu mieti tuolla kentällä, että onko tarjonnut kamaa liikaa toiselle. Auts, voi vittu, Mikael Laaksonen, vaan voi vittu, aika paska. Siis oota. Siis mitä siis menit ja kusemaan, Pentsu THC näkyi, vaikkei eilen vittu näkynyt. Siis otetaanko siellä päivittäin seula? Täh? Hei, tiedättekö mitä? Tai siis täällä oli joskus sillä lailla, että ne hoitajat, ei ole nykyään enää, mutta jos näkyy himmeenä se viiva tosi himmeesti, niin ne otti sen laajan seulan sen perusteella, että niin kuin siinä olisi jotakin mukaan, että aina kun ei ole selvää viivaa, niin se tarkoitti mukaan heidän mielestä, että siellä on ollut käyttöä. Vaikka vittu siinä seulasohjeessa lukee, että oli se sitten vittu vaikka kuinka himmeä viiva, niin se on negatiivinen. Niin nämä otti sen silleen nämä edelliset hoitajat, että se himmeä viiva oli mukaan joo, oliko sulla samanmerkkinen seula? Se voi olla, kato, aamupissaa ja sit joisit sä vettä, kävit sä pissalla monta kertaa ennen seulaa, kun se voi olla tosi monesta asiasta kiinni tuosta ihmisen metaboliasta. Mä oon huomannut, että THC on vaikein saada näkymästä, meta on toiseksi vaikein. Amfetamiini nyt menee, kun vie vesikuset, mutta sekään ei toimi aina. Ekstaasi. Kerran on onnistunut vesikusilla välttämään sen. Mutta ei siihen oikein ole kikkaa.
saippua voi muuttaa sitä, sekoittaa jotenkin, mutta sitten siellä ei välttämättä näy se sun bubrekaa, eli ne ottaa uuden seulan. No, se on vähän vaikeaa, että se on vähän semmoista tuuripeliä, että joskushan ne seulat, vaikka sulla olisi ihan selvästi värisuorat siellä, niin ne... Voi vittu, no just. Siellä on taas joku alan ammattilainen, kun täällä oli tää on oikeasti tosi juttu, tää on hyvä tarina. Mun kaveri oli, mulla on itse asiassa kaksi tarinaa, jaksatteko kuunnella? Terveyskeskuksessa, siis täällä akuuttiosastolla, se oli vetänyt överit, tai sillä oli joku paisekkäessä sitten samalla. Niin siltä oli otettu seulat. Niin voi herran jumala, mitä se olisi tullut se nainen sanomaan, se hoitaja, kun se oli tullut sen seulan kanssa oikein innoissa, että näkyy, täällä näkyy kannabis ja marihuona. Positiivisena, kannabis ja marihuona. Vittu, miten nää tulkitset sitä seulasta, kun siellä on THC selvästi. Ja sitten niinku, mikä se marihuona? Ne on bub, niin se on niinku marihuona, kun bubre oli näky. Se oli puskahtanut nauru, että ai jaa, onko se kaksi eri asiaa? Niin hoitaja oli sanonut, että ilmeisesti. Vittu, just niitä samoja akkoja, mitä oli tuolla, kun ne mua kohteli. Vittu, en saanut puranaa. Siis mä pyysin puranan, mä olin vessassa, mä että jätä se siihen pöydälle, niin en jätä. Mä että luuletko, että mä vedän sen ränniin, sen puranan, että vittu, haloo. Että vähän niinku, ei se antanut, mulla valvotusti piti nielastossa. Oikein pelleili, että näytin mukaan, että olisin laittanut ikeneen, niin pyysin näyttämään suun vielä, että laitat suu auki. Ihan vittulessa. Sitten tää toinen tarina. Mä olin Suboxonen hoidossa vielä, eli sublingual tablet lukee siinä Suboxonen kuoressa, eli kielenalustabletti. Niin voi herran jumala, kun oli soittanut ohjeita tuolta päihdeklinikalta, niin se tuli tämmönen, tiedättekö näitä vesilaseja, mitä on ruokaloissa? Semmonen täynnä vettä ja sekoitteli sitä, että no niin, älähän porskuttelemaan. Mä että vittu, et oo tosissa, että tää on joku huono läppä. Mä että tää on tosi huono läppä, että minä en tuota porskuttele, niin sitten jäät ilman. Mä että soitapa sinne, että ne on sanonut, että etkö sä ymmärrä englantia, että se on sublingual, kielenalustabletti, sitä ei saa murskata, ei hajottaa, se pitää antaa sulla mulle kielen alle. Päihdeklinikalle soitti ja ne sanoi, että pitää purskutella suussa. Näyttä vittu, ne on sanonut sulle, että sen jälkeen kun ne tabletit on sulanut, niin pitää antaa vesilasi ja purskutella suussa ja katsoa, että suu on tyhjä. Niin hän sitten, kun minä purskuttelin sitä siinä silleen puolet satana suusta lensikolin, niin hermona, kun en ollut saanut 4 päivää niin kuin lääkettä puolikkaan annoksen, niin kyllä sitä oli jo vähän kipeänä silleen. Vaikka nyt sille ei nyt hirveän kipeänä, mutta kyllä 4 päivässä tulee reflat, niin joo. Joo, toi on kans vähän silleen, että on kuullut, että täällä on mennyt parilla tyypillä läpi toi, että istu auton takapenkillä ja joku random tyyppi poltti etupenkillä savuja, ja se oli tullut takaikkunasta jotenkin, kun hänellä oli ollut auki, niin hänen hengitykseensä. Mutta silloin, kun mä olin hoidossa, missä otettiin seuloja, niin mulla ei todellakaan olisi mennyt mikään tuommoinen läpi, ei mikään. Mutta sanokaapa nytten, pitääkö mulla hankkia puhelinliittymää, puhelinaikaa, että mä saatana soitan johonkin PayPalin vitun kalliiseen numeroon, kun heille ei käynyt se kuvallinen vitu ajokortti. Mutta toi Sirdaludi ja Pentsoihin vertaamaan, niin aivan, tuo on niin, kuin niin legendaa taas. Joo. Joo, siis tiedätkö mitä universitas? Mulle tulee ketiapiinista, eli ketipinorista, niin harhoja. Seuraavana päivänä mä oon aivan vitun vihanen, mä oon aivan, saan raivokohtauksia. Mua ei usko se lääkäri. Se sanoo, että tämmösiä ei oo haittavaikutuksissa eikä kella ole tullut. Mä että no eihän se nyt tarkoita sitä, että jos sitä ei oo siellä haittavaikutuksissa, että se ei voi mulla tulla.
Niin hänen mielestä se on oikein pätevä lääke mulle. Ja mä ajattelin, joo, että no vittu, että mä potkasin kotona niin kuin oven rikki. Ihan tuosta vaan raivona. Ei uskottu. No, 50 tuli rahaa, sillä eletään loppukuun. Ai semmoista samanlaista Mikael Laaksonen vaan nykimistä, kun mulla noi vittu tutkarit. Se on, sille oli selitys, mä löysin sille nykimisille selityksen, se on joku aivosynapsijuttu. Reseptorit on kärähtänyt joskus. Pitäisikö semmonen biisi tähän, kun reseptorit paukkuu, vai kärähtäneet reseptorit, kumpi olisi parempi? Dopamiini migreeni, antakala lääkäri auttava pilleri. Sinähän se sanot, että ketiapiini auttaa kaikkeen, se on superlääke näinä päivinä, tuotteen saat omassa pakkauksessa, et tarvi edes se, ei ole lääkekolmioo, se on todellakin sulle. Sopimus, lääkärin tekemä, lääkkeet, taiden kanssa, jotka on. Hei, mutta eilen kun puhuttiin sitä nykyajan rapista, niin se on just tämmöistä. Minä olen sama jävä, joka oli siellä joskus, missä veti kamaa, ja sen jälkeen se meni samaan lamaan, vitun kusi pää, älä tule siihen vitun fuckboy päteään. Oikeesti, radiosta kuului tänään joku räppibiisi, niin se oli tommosta. Niin kuin flow on semmoista, mitä, niin kuin tämän käskytystä, saatana. Istu sinä siihen nurkkaan, saatana, vittu. Ei niin kuin mitään. Vittu, ja tosiaan universtassa mulla piti sanoa sulle, mä en muista, onko mä sanonut, mä rakastan niin kuin räppibiiteissä sitä vingutusta. Semmoista, niin kuin Kaislikossa suhisee biisissä Hannibale soppa, niin mä haluaisin ainakin yhteen biisiin semmoisen räppivingutuksen. Ja okei, okay. Start Shadow Flow. Ihan pitun öve race. Vittu, ehkä mulla pitää räpätä sitten, eikö, ei nyt kuosista voi puhua. Rap-vinku tulee analogisynalla. Oi, niin joo, mä tajan tietää, mikä se on. Siistiä. Vähän mä ootan, siis onko täältä pitkä matka sinne about, siis niinku 500, 600, 800, koska mä ajattelin alkaa sanomaan noille jo, että mulla on levynteko ja sit mulla pitää lähteä tekemään se, että mä saan lääkkeet mukaan, koska mä en ala sitä tekemään refloissa. Ei vittu, 4K. Jätkä on taalaa vittu Oulussa, kun oot asunut, niin ajatellut, että muutan 420 kilometrin päähän vittu. Aika siistiä. No ei siinä mitään, ei se pahaa ole. Kulkeeko sinne juna? Tai hei vittu, mä tiedän, bussillahan se on halvinta, siis ihan oikeesti. Oulu-Kuusamo maksaa 25 €, mä en usko, että se... Mä tuun seuraavista, tai sit kun se on valmis, niin mä tuun. Toisaalta, eihän sitä, kun ei nuinkaan tuo matka ei ollut niin hirveän pitkä, niin tuskin mä saan monta päivää lomaa ja sillä lailla, että mietin sitä, että ei varmaan niinku... Mutta silleen, että voisi sitä käydä tutustumassa ja muutaman biisin siinä tehdä ja vaikka freestylit heittää ja silleen. Joo. Mä kävin Kosmoksilla 2017. Mä oon miettinyt, että mä lähtisin tänä vuonna sinne. Mutta se vaatii tiettyjä substansseja. Mä en usko, että mä pystyn menemään vielä tommosiin bileisiin ilman kamaa. Mutta mulla nyt taas, kun on rahaa, niin tuli vähän semmonen, että vittu, että hommaisko jotakin, kun ei oo savua. Sitkö mä tuhlaan ne rahat johonkin ryyppäämiseen, ei hyvä. Ja sitten niinku, että miksi ei voi vaan pitää sitä 50 tilillä niin kauan, että savun poistoluukku aukeaa. Täällä semmosia on olemassa, kun se pitää tilata
deep webistä, perkele. Enkä ikinä ole tilannut omaa osoitteeseen. Naapurin Pirkko tilaa minun osoitteeseen. Ei päivän Mikael Laaksonen, vaan tämän päivän radioräppärit ei ole räppäreitä, vaan poppareita. Totta, Ysäri kunniaan, kuuntele Tou Ponnaria, Pakadut rokkaa, toimin hänen managerina, pakko vähän mainostaa. Mä kuuntelen sen sit, kun tää live loppuu. Meikällä oli viimeisin keikka Nastametsä. Ai vitsi, siis oikeesti, onks Nastametsä jotkut metsäbileet kans? Joo, siis vau, wow. Mahtavaa, vähän siistiä, mäkin haluan keikkailemaan, tai siis mä haluaisin joskus oikeesti lavalle, siis kun mä oon pienestä asti tykännyt esiintyä, mä oon harjoitellut esiintymistä pienenä silleen, että mä pistin, siis tosi pienenä, että mä pistin musiikit soimaan, sit mä piin niinku kynää mikkinä, mä kuvittelin, että siellä oli iso yleisö, sälekaihtimet kiinni, ja mä lauloin muka siinä sitä, mikä se olikaan, Mr. President, vittu, Coco Jumbo, mikä siellä soi, niin tavallaan mä uskon, että mä oon aika hyväkin esiintymään lavalla. Mutta mä oon myös miettinyt rapin SM. Jätkä veti muuten universtat ihan saatana. Rudolfi, superchatti. Siis eikö se pitäisi olla kunnossa? Ainakin täältä voi valita. Niin minulle ei ole tullut vielä rahaa minnekään, mutta ne ilmeisesti menee justen PayPal-tilille. Ja minulla on PayPal-tili nyt lukossa, että mulla pitää hommata puhelimista, voi soittaa PayPal sinne firmaan, että lähettävät minun uuteen numeroon sen varmistuskoodin, että kun minulla on vittu sähköposti lukossa vanhan puhelimen numeron takia. Eli jos ne ei sieltä siirry itsestään mun pankkitilille, että mulla pitää vahvistaa ne sieltä PayPalista, niin se ei onnistu ennen kuin mä soitan, mutta pysyyhän ne siellä PayPalissa. Kyllä mä uskon, että koska mä oon Googlelle antanut PayPal-osoitteen, mutta pitäisikö se toi Googlen oma maksu, mikä se onkaan se Google-päy, niin ottaa käyttöön. Niin se tulisi varmaan sitä kautta sitten. Mä luulen, että se jotenkin liittyy siihen. Mahtavaa, siis oikeesti, sanorit esiintymistä varten, vähän siistiä. Ai, telaketjut vai depotit? No ei sekään paha, mieluummin depotti kuin nopea vaikutun. Sanoin, että tulee sellainen olo, että luulen, että joku tappaa mut kesken keikan. Joo, siis ihan, ai siis tämmönen niin kuin yleinen lääkäri tuolla vai yksityisellä, kun sä kävit, jos saan kysyä. Okei, mahtavaa. Mä rakastan muttereita. Ne on maailman parhaita lääkkeitä mulle. Ja lääkärit sanoi, että tänä päivänä niitä ei käytetä ollenkaan paniikkihäiriön haitamiseen. Mä, että no mikä se on? No se on Opamox tai maksimissään Diabam. Ja Diabam on mulle semmonen, että se ei oikeesti... No se poistaa ahdistuksen pariksi, kolmeksi, neljäksi, maks viieksi tunniksi. Sitten se taas... loppuu. Ja mulla pitäisi syödä niitä, että aamulla ja illalla, mutta mulla oli nyt tässä niinku taukoa, niin mä söin molemmat kerralla, kun oli niin hirveä krapulakin. Mutta en seka käytä tässä vielä toistaiseksi. Ihan kun elimistö saa vähän... Aamukahvit on juomatta vielä. Siis joo, ja niinku mä oon huomannut, että 15 milligrammaset opamoksit, Insomin on kans meikän lempparipentsu. Aika jännä, että sulla on nekin. No niin, no kuitenkin, niin mulla oli joskus Temestat, Dormikumit 15 milligrammaset, Stilnoctit tai Stellat, sitten 2 Pamia päivässä. Ne määräsi ihan vitusti niitä mulle. Sitten ne rysäytti niinku kerralla seinään ne lopetti, kun ne väitti, että mä en käytä niitä oikein. Luojan kiitos, mä en ollut käyttänyt sillä hetkellä niitä oikein.
vaan aina syönyt tavallaan kerrallaan ne, kun sain. Kyllä siitä nyt vähän reflat tuli. No moikka, hanipupu. Mä muuten kilikoliseen tiedän, miten mä saan sulle laitettua nuo lahjat. Mä palautan nämä tölkit ja sillä mä saan kirjekuoren ja postimerkin. Koska mulle oli tullut vaan 50 toimeentulotukea ja sillä pitäisi elää. Tässä on sun kuori. Pinssi on repussa. Valmiina. Saattaa mennä pari päivää, että mä saisin tänään temestoja 20 lätkää milligrammasia. Aika suolainen hinta, mutta toisaalta mä haluaisin ostaa. Perkele. Vittu, kun ei voi katsoa, että onko tullut rahaa samalla. Mennäänkö tää pausa, jos mä käyn katsoa? Ei ole tullut rahaa vielä. Paskan pituut. Varmaan tulee sitten 3:lta, kun niitä ei niitä temestoja enää oo. On se aika suolainen hinta, mutta mulle se on paras ahdistuslääke kans. Siis silleen niin kuin oikeassa käytössä. Xanori on vähän jo semmonen ehkä. Sen takia tykkään myös siitä, kun se on vaikutukseltaan niin jyrkkä. Ai jaa, mä en ottanut tota. Mä rakkaastan insomiineja. Ne oli mun lemppari silloin, kun mä aloin vetämään opiaatteja, niin mä otin aina jotain oksykodonia tai subuteksia ja insomiineja. Ne oli aivan ihana yhdistelmä. Siis, eikö se ole joku tyyli unilääke tai joku tämmönen? Niin se monet mollaa sitä pentsoa, mutta mun mielestä se oli silloin ainakin, kun ei ollut tolea pentsoihin, niin aivan vittu rakastin sitä. Arvaapa, tähänkin tulee tuo universitaan kysymys, että onko sulla eli epilepsia? En tiedä, kysytkö keltä, mutta mulla on tähän hauska vastaus. Mulle sanoo lääkäri vieläkin näinä päivinä, että sulta ei kannata tutkia sitä epilepsiaa, eikä ne ala tutkimaan, kun nää käytät tämmöisiä erinäisiä substansseja. Mä ajattelin, enhän mä oon herranjestas käyttänyt nyt pariin kuukauteen mitään, että eikö sitä pääsisi johonkin tutkimukseen, niin kyllä pitää olla vähintään monta vuotta. Mä oon vittu 5 vuotta ollut tuossa hoidon piirissä, niin ei voi yhtä epilepsiaa saatana tutkia. Ei sulle voi niitä epilepsialääkkeitä sitten määrätä. Mä ajattelin, että no en mä niiden lääkkeiden perässä olekaan, vaan sen takia, että kun mä oon saanut ensimmäisen epilepsiakohtauksen niin kuin ilman huumeita. Okei. Ja eiks Rivatril oo kans aika pätevä tommonen? Ootapas mä luen ton Mikael Laaksoneva. Sama itselle, kans kerralla kaikki. Sanoin 2x2. No huhhuh, Lyrika, Tramal, Stella, Insomin, Vaihon ja Kikkaili yksityisten kaasit, kun noin lopetettiin ja aloin vetää pupreja. No ymmärrän. Eihän tommonen, niinku siis saatana Tramali on yksi ehkä semmosista niinku masennusta aiheuttavimmista lääkkeistä, kun se lopetetaan seinään, mitä on kuullut ihmisiltä. Että kun sehän toimii myös masennuslääkkeenä, kun se vaikuttaa serotoniiniin, niin on aika rajua, että kyllä mä ymmärrän sua, miksi sä oot alkanut käyttämään pupreja. Ja oikeastaan niin kuin, mä ymmärrän kaikkia ihmisiä, kohtalotavoreita, huumeet on, varsinkin opiaatit on helppo tie, tavallaan semmoinen lämpöpeitto sulle päiväksi. Ja se tunne, niin kuin nytkin kun tietää, että metku alkaa vähän lämmittämään ja ei mulla tuu semmosia nuokkuja, mutta siis kyllä totta kai nyt vähän lämmiolo tulla ja semmonen hetken semmonen, no ihan kiva olo. En sanois, että tää olisi paha olo. Joku äiti varmaan sanois, että ihan hirveä olo tulla. Billie Jean is not my lover. Vittu, mulla soi tuo saatana Michael Jacksoni päässä. Upi oli tipahtanut ilmeisesti. Sillä oli 500 kattojaa, kun se kuorsasi. Se on samanlainen jätkä. Nyt mä tiedän sen Upin. Siis se on aivan huippupersoona, koska mä oon kattonut niitä, kun Upi vetää jotain pilveä ekaa kertaa. Ja mitä se? Upi on päällikkö. Kyllä, tuen. Naapuri sai Norsman laastareita, mutta ei hae niitä. Teki mieli sanoa, että hae mulle. No ymmärrän.
Tramalon pahinta paskaa, sanoo Kilikoli C. Seleton energinen aine. Mitä se nyt vittu tätä chattia? Satana mä kohta heitän tämän puhelimen seinään. Vittu, näytän nyt koko ajan se siinä. Ja sinne se meni. Mulla on varmaan psykosomaattinen vittu vainoharha. Ehkä mä oon oikeesti tosi vainoharhainen ihminen, mutta en mä niinku lääkityksen saaneena oo. Ai pakko oikaista selkä vähän aikaa. Kyllä täytyy sanoa, että kun oli 3 päivää ilman pamea, niin nyt kun 20 milligrammaa kielen alle liotti ja toi metanoni, niin tuli ihan hyvä alo. En mä niinku leveile tai silleen, mutta niinku, tää on tosi paha paikka, koska mullahan nyt nostettiin 90 milligrammasta 100 milligrammaa metadoniannos. Ja me olisi selvitty todennäköisesti parilla dexeamfetamiinisulfaattinapilla ihan oikeasti tästä riippuvuudesta eroon. Niin metadoniannos on aika korkea ja tuossa parina päivänä otin vaan 90 milligrammaa testiksi, niin mä tulin heti, siis mä en tiedä miten mä saan puotettua sitä koskaan alas, koska mulla tulee psyykkiset viekkarit, oikeesti siitä mukaan 10 milligrammasta tuli niin pahat, että niinku, mä oon heikko. Mä oon siis oikeesti, mä myönnän, mä oon heikko niinku ihminen tavallaan silleen, että mulla on kipukynnys helvetin pieni. Mä en kestä semmoista junnaavaa kipua, niinku opiaattireffat just on. Mä en kestä sitä todellisuutta, miltä se tuntuu silloin, kun ei ole opiaatteja. Mutta myös siinä on se, että universitas sanoo, että ahdistus on joku tunne, joka on jäänyt lukkoon ja jota ei ymmärrä. Se purkautuu sillä, että pääsee kiinni aiheuttajan. Kyllä, mutta kun mä en tiedä oikeasti, mulle on niin moni näistä, just näistä psykologeistakin sanonut, tai yhdestä psykologista, että koita etsiä, mistä se lähtee. Mutta kun en mä tiedä, mä en oikeasti tiedä, että niinku, onko se sitten se, että mä oon ollut niin kamahimoinen joskus, että tavallaan sit se kaman vetäminen on tehnyt mulle, että mulla ahistaa muka ja mulla sit oikeesti ahistaa sen takia. Voihan sekin olla psykosomaattista. Miksei voisi, tai siis miksei voisi, kun kuvittelee. Mutta mulla on diagnosoitu paniikkihäiriö pienenä, että se varmaan jotenkin liittyy siihen ja sosiaalisten tilanteiden pelkoon. En mä tälleen, niin kun mä, LSD, se kyllä auttaa oikeesti siis. Mä sanon, että LSD, mä ihmettelin, kun mä eka kerralla otin 150 mikkiä eka. Ne oli ihan varmasti niin kuin sen mikkisiä lappuja, kun ne oli itse niin kuin tiputettu tippapullosta ja luotettava lähde. Niin sit mä otin vielä niin kuin siihen, eli 175 milligrammaa oli eka annos, minkä otin, ja Lyrica oli 900 milligrammaa pohjalla, niin mä sanon, että mä yllätyin, miten pehmeä ja lempeä se LSD on. Siis, että miten helppo se on handlata. Että sienet on mulle niin kuin paljon tavallaan raskaampia mielelle aluksi. Niiden kanssa pitää jotenkin taistella se, vittu se ottaa se matsi, se hetkellinen matsi pään sisässä niiden sienten kanssa, että sä saat ne palaset kohdalle ja sit alkaa se hullu euforia. Se on jotain, liittyy varmaan jotenkin kaikkiin asioihin, omaan päähän ja pään keloihin ja luuppeihin. Siis mitä melatoniinista nyt meni ohi. 25 katsojaa, hyvää huomenta ja moi teille kaikille. Mitä dikkaatte mun uusista omaa tekemistä rastoista? Niitä on jo 2 täydellistä. Tai itse asiassa 3. No joo, on. Toi on yksi toi äiti, että kun aiheuttanut sille niin paljon huolta ja ressiä, että
se on alitajunnassa aina ja se täytti nyt 70 vuotta, että mulla on jotenkin siitä semmoinen, että ehinkö mä olla hälle tarpeeksi hyvä. Että miten mä niinku voisin olla hänelle hyvä. Ehkä varmaan se, että olisin selvinpäin, että hän ei joutuisi enää kertaakaan ennen kuin sit lähtee pois niin näkemään ja todistamaan mun sekavuustilaa. Että se voisi olla semmoinen yksi lahja hänelle, kun ei mulla ollut hänelle 70-vuotislahjaakaan. Et meillä on suvussa aika paljon sairauksia ja meidän suvun keski-ikä on jotain 75-80 vuotta. Että ei koskaan saisi miettiä noita, mutta totta kai niitä tulee mietittyä. Se on kuitenkin aika läheinen ihminen mulle tämän kuntoutumisen aikana. Joo, totta. Kyllä, toi on ihan totta. Toi on niin totta. Ihana, kun on samanhenkisiä ihmisiä ja samalla lailla tavallaan osakin ajattelee. Esimerkiksi paras euforia tullut Tateista, kyllä. Mä toiseksi, tai itse asiassa parempi oli vielä Tatit ja MDMA Esso. Oli kirsikoita, vaan valkoisia kirsikoita, söin niitä kaksi. Mutta silloin mä koin myös elämäni ainoan pahan tripin, kun mä söin, söinkö mä 25 pakkasen jäljiltä olevia sieniä. Eli ne oli helvetin vahvoja, siis kuusamon sienet on kuuluisia jopa Amsterdamissa. Kadulla myyään siellä ihan oikeasti niin kuin kuusamon rukan huipulta kerättyjä sieniä, että niitä myyntipuheena mainostetaan. Ja siellähän on oikeasti ihanteelliset ne kasvuympäristöt. Ja olen käynyt siellä joskus myös metsällä ja sieltä löytyy, mutta pellolla myös, niin joo. Mistähän mä niistä aloin? Niin 25 niitä ja sit kun ne essot nousi, niin oli hyvä, mut sit kun ne sienet nousi, niin kun kaverit lähti, ne sanoi, että voit sä lähteä mukaan. Mä, että en mä nyt vittu voi lähteä sun sedän luo tässä kunnossa, että kaverilla venyi leuka silleen alas ja se mä että no mä jään yksin tänne kämpille, niin mä vaan painoiduin patteriin, niin Infectedin I Wish -biisi alkoi soimaan korvalappustereoista. Mä muistan, kun mulla oli vielä CD-soitin silloin. Ja se pelasti sen mun matkan. Silloin alkoi se hyvä meininki. Essot oli laskenut jo, mutta sienet toimi tosi lujaa. Sen jälkeen en ole saanut huonoja matkoja, ainoastaan huonoja keloja, luuppeja, ajatusluuppeja, mitkä välillä katoaa, tulee takas. Ja ne liittyy sitten taas vähän. She says I am the one, but the circadian on depot melatoniini. Joo, hei, tiedätkö mitä? Mulla on kans melatoniini ja oota, mä hain sen purkin. Billie Jean is not my lover. Na na na, she says I am the one, but the king is not my son. Mä vein näitä eilen varmaan 6, kun mä menin nukkumaan. Mä en saa enää unihalvausta näistä. Nämä on 3 milligrammasia. Yliopiston apteekki. Cellulos Micro Christ. Mikrojumala. 3 milligrammasia on tämmösiä vähän tenoksin näköisiä. Muuten menis kyllä ihan tenoksista, jos ei olisi 13. Mulle on 2 määrätty, mutta mä oon joutunut ottamaan 3. Ja mun mielestä, joo, kuuntelen. Siis mä olen säästellyt niitä, just niitä, mistä sä puhuit, niitä Julmahenkan remasteroituja. Oon mä kuunnellut niitä, mutta mä oon säästellyt paljon sun biisejä just niinku tommosille matkamusiikeiksi. Et niinku aina muistaa tästä lähtien eteenpäin, että universtas ja koko tuotanto soimaan. Onko sulla SoundCloudissa tiliä tai käytät se pelkästään YouTubea? No huh. Se on ai 2 Pekkaa. Mä ajattelin 10 grammaa Golden Teachereita. Se on jo aika heroik yberdose. Huomenta helistin.
helistän melatoniinipurkkia sinun kunniaksesi. 30 katsojaa ja yksi peukku vaan. Fuck you. No ei. Upi meni nukkumaan, niin mä kävin vähän mainostamassa itseä siellä, että mäkin livetän. Itse asiassa mä tykkään tosi paljon tehdä tätä liveä ja mä en tiedä edes, että miksi. Tää on vaan kiva jakaa ihmisien kanssa tota. Joo, ja toi on kilikolisee hauska, kun täällä sanotaan, että ei saa olla PKV-lääkkeiden kanssa kuin yksi muu toinen PKV-lääke. Mä sanon, että tuo on ihan täyttä paskaa, että mistä kirjasta sä oot ton luken? Siis oikeesti tosi hauskoja juttuja kuulee välillä noilta sairaanhoitajilta. Siis näiltä, just näiltä, mitkä huutaa ja... Kattokaapa mun läppäriä, miten hienot, ihanat tarrat siinä oli. Heisenberg. Tää meni rikki. Tää meni siis, täältä kuuluu puhetta. Mä kysyin kaverilta jotain, että pitäisikö tehdä sitä, niin sieltä kuuluu, että ei kannata. Ootapa, mulla on pakko katsoa nyt tili. Joo, sulla on kyllä kilikolisee semmoset kolisevat lääkkeet, mutta kun miettii sua ihmisenä, miten tunnen ja miten tiedän, niin ei sulle ainakaan haittaa tee, että mä uskon, että tää mun metadoni tekee mulle enemmän haittaa. No huhhuh. Siis pohjoisen silloin on niinku 1,5 gramman annoksellakin niinku intensiivisempiä. Mun mielestä ne on paljon intensiivisempiä ja syvällisempiä päälle kuin happo. Siis ne on tosi jotenkin semmosia jyrkkiä, jos sulla on, siis niillä, ne on tosi niinku, myös osaa olla hellävaraisia sulle, mutta sulla pitää arvostaa niitä. Et niinku, jos sä oot, mä yhdellä jätkällä kävi silloin, se oli niin ylimielinen niitä kohtaan. Mä sanoin, että elä myyssieniä, että niihin tulee huono karma. Mä kuulin ton yhdeltä fiksulta jätkältä kerran ja sitten sanoin hänellekin sen, että mun mielestä se on vähän väärin myön niitä, että kun niitä saa tuolta kerättyä, niin vittu mee ite keräämään, että vittu mä tarvitsen ite tänään, kun mä vien ite vittu 50 lähöt, niin sillä jätkällä tuli melko huono trippi. En ole ikinä nähnytkö ihminen huutaa, että lopuu jo, että milloin nämä loppuu. Mä että no kyllähän nämä kuulosti tietävää, että milloin, että miten kestää ja miten sä kestät niitä. Niin ihmiset ei oikeasti niin kuin ole varovaisia. Sitten yksi jätkä, niin se ei ollut, mä en niin kuin uskaltanut kyseenalaista, että ootko sä syönyt ennen sieniä, kun kaveri laittoi sille teemukiin pohjalla jonkun vittu 150 ja hän vetää sieniä pursua suu, että on se perkele, kun ei enää silloinkin toimi. Mä että onko sulla tolea noihin? Ei, että ei hän ole koskaan syönyt näitä. Mä että vittu, mä en jää tätä todistamaan tätä kaaosta. Muistat sä kilikolisee, kun mä laittoin sulle silloin viestin? Mä olin jo sienilaskuissa silloin, niin tota, lähdin kävelemään sieltä. Huhhuh, niin kuin mitä, ei paljon pietä ystävästä huolta. Mä en ikinä kellekään antaisi niin kuin tommoista settiä. Niin kuin mä siis, ja sitten kun kysyin niin kuin silleen, että, niin kuin, että oot sä syönyt, niin koko ajan, että ne luulet, kenä, että minä en tiedä. Niin vittu, ihmiset pitää mua semmosia pätiänä, kun mä koitan vaan pitää huolta ihmisistä, että ne ei vetäisi just jotain paskoja matkoja tai sillain. Ja sittenkö ne ottaa sen silleen, että mä päden ja ylimielisenä oon. Vaikka mä aina sanon, että mä en päde, että mä sanon vaan sulle, mä haluan, että sulle tulisi vaan hyvää, ettei tapahtuisi mitään pahaa. Hän oli itkenyt silloin ja tota, oli ollut vissiin aika rankka matka käsittääkseni. Mutta en ikinä heittäisi tolettomalle ihmiselle ehkä 15 maksimissaan suomisientä kappaletta. Joo, näitä on ihan kiva pitää. Täällä on herra jestas 30 kattoja ja 5 peukkua. No eläpä vaan. Nehän ei ole tarvitse kutittumaan. Se oli ihana se, joka kommentoi, että eikö sulla itellä vituta tuo ainainen nenän raapiminen. Huomenta, K-Helena! Jee, moi! Ihana, kun täällä tulee aina näitä tuttuja.
tuttu ja siitä tulee hyvä fiilis. Odotapas, mä luen ton sun viestin. Mulla on vähän ongelmia tämän puhelimen asettelun kanssa. Huomenta, huhmika aamu. Piti lanssi soittaa itselle. Pyörrytti niin, ettei päässyt liikkuun. Tyypit tutkija sanoi, ettei se mitään. Herranjestas, aivoihin. Oota. Aivoihin viittava asentohuimaus kai. No huh, onneksi oot kunnossa. Siis oot sä sairaalassa vai kotona jo? Päästikö ne sut menemään? Oli ihan hyvä sairaala ja lääkäri, että ei varmasti ole mitään. Asentohuimaus. Mä en oo kuullutkaan semmosesta. Kilikoliseen. No, kyllä säkin oot aika mahtava ihminen ja universtas ja kaikki muut. John Travoltat ja Ohelenat ja kaikki te. Tavallaan mä luulen, että... tai mä uskon siihen, että ihmiset löytää toistensa luo jotain tiettyä kautta, jos ne on tarkoitettu löytävän ystävänä tai silleen... no hyvä, jos John Travolta tietää, että se tekee tollaista, niin sulle ei tarvitse Katri... Mä meinaan koko ajan sanoa, että Katri Helena, nyt soittaa äiti. Eikö mun ystävä soittaa? Hei, anteeksi, mä vastaan puhelimeen. Oi vitsi, mahtavaa. Mä soitan puhelimeen. Eikö siis vastaan puhelimeen? Ja saatan puhua pitkänkin puhelun, kun tää on tämmönen tosi hyvä ystävä, niin... Tää varmaan menee pauselle. Mä en lä... Sori, kun kesti. Kaveri soitti tai ystävä. Temesta lätkä 20€. Pakko ostaa vähän Benjaminia. Mähän en ole missään vaiheessa aikonut pentsojen syömistä tai niiden niinku akuuttikäyttöä lopettaa, että ei kannata valistaa. En mä nyt usko, että kukaan valistaakaan. Et kyllä pentsoja pitää aina olla muutama ylimääräinen, varsinkin krapulapäiviksi. Aika kallis se on. Mitäs te olette täällä? Niin, Spurdokarhu on lukiossa. Joo, mä saatan tulla huomenna muuten oululaiset Ouluun. Mun ystävä soitti ja se oli vähän pahassa jamassa. Ketäs täältä, oliks täältä Oulusta porukkaa? Joku eilen ainakin kysyi, että tuutko moikkaa. Mitäs mieltä, onko aika suolainen hinta 10 milligrammasta temestaa, niin 20. On se vähän suolainen, mutta no. Enpähän tilaa tutkareita, sillä mä varmistan, että 30 ei saa tutkareita hommattua, että se on hyvä juttu. Vitsi, mä ottaisin tämän tämän puhelimen mukaan ja tuossa samalla livettäisin, mutta kun akku on lopussa. Hei, palataanpa tuossa. Mä käyn hoitamassa hommani ja sillä lailla, niin oli oikein mukava rupatella. Anteeksi, jos on ollut vähän tämmöinen poissa oleva, siis silleen, että en ole välttämättä reagoinut kaikkien viesteihin, että jatkossa kyllä pyrin reagoimaan jokaiseen viestiin ja mulla on vaan vähän vielä krapulanpoikainen. Pakko lähteä hakemaan muutama temestä. Se on ainut ja oikea pentso, mikä poistaa ahdistuksen niin kuin ihan oikeasti tosissaan. Et sille ei ole viihdekäyttöarvoa, mutta se poistaa ahdistuksen täysin. Hei! Wow! Siis no ihme, kun sä soitat kaikkea rumpuja ja kaikkea niin hyvin ja teet kaikkea siistejä kikkoja. Musiikkipedagogiikkaa, mut en koskaan valmistunut opettajaksi. Vau! Wow. Vitsi, mulla on oikeesti, taitaa olla tällä kertaa aika mahtava tuottaja. Mun viimekertainen tuottaja veti liikaa pevekkiä. Tunneks sä universitas kipparia? Kippariksi sanotaan sitä jätkää. Sen piti tuottaa mulle levy tossa, kun asui Oulussa, mutta se ei oikein ollut onnistunut juttu.
Mutta jos kippari näkee tämän joskus, niin oikein paljon terveisiä. Mulla on ikävä susta, kun sua ei ole kuullut eikä näkynyt. Mutta nyt on pakko lähteä.